Tervetuloa tänne Gustavin kuningaskuntaan jouluisiin tunnelmiin. Minä olen Rauno Peltola, Gustavin VT-kunnanjohtaja. Tänään ennustamme Gustavin kunnan taloutta ja toimintaa vuodelle 2023 hieman perinteisemmin keinoin. Olemme nimittäin tekemässä katsauksen ensi vuoteen Tinan valannalla, jolla suomalaiset ovat vuosisatoja ennustaneet tulevaa vuotta. Täällä Gustavin kunnassa joudumme vuosittain tekemään talousarvion. Tänä vuonna olemme hieman perinteisemmällä tavalla ennustamassa ensi vuoden taloutta ja toimintaa, nimittäin valamalla Tinaa. Ensivaikutelma vaikuttaa hyvältä. Alkuvaikutelma vaikuttaa lupaavalta, mutta joudumme hieman tarkemmin tutkimaan mitä. Nyt näyttää käyneen niin, että Tinan valannan yhteydessä Tina hajosi kahteen kappaleeseen, josta tämä tasaisen varma ilmeisesti on meidän sosiaali- ja terveyspalvelut, jotka siirtyvät hyvinvointialueelle ja kunnan perustoiminnot purjehtivat myötä tuulessa, talous näyttää hyvältä, palvelut paranevat ja henkilökunta voi hyvin. Kuntalaisille näyttää olevan tulossa myös hyvä vuosi, yritykset menestyvät, matkailijat täyttävät Gustavin. Kaiken kaikkiaan tulevaisuushan näyttää peräti loistavalta. Tästä on hyvä jatkaa vuoteen 2023. Kuten Tinan valannan perusteella saimme huomata, Gustavin kunnalle vuosi 2023 näyttää valoisalta. Näyttää valoisalta myös kuntalaisten kannalta ja tämän vuoksi onkin ilo toivottaa kaikille Gustavin kuntalaisille sekä vakituisille asukkaille, kesäasukkaille ja erityisesti myös yrittäjille oikein hyvää joulua ja menestystä vuodelle 2023.